Moikka ja tervetuloa seuraamaan mun video. Tänään me katsotaan vähän sellaisia juttuja tästä kuvan käsittelystä, että miten me saadaan vaihdettua väriä johonkin tiettyyn osaan tätä kuvaa. Ja tässä kuvassa on tällainen pullo, missä on banaaneja. Ja tämän piti olla sellainen mainoskampanja, mikä ei ole vielä ainakaan toteutunut. Eli tässä on monta banaania täällä pullossa ja yhdellä piti olla tatuointeja. Ja sillä tavalla se piti olla erilainen. Eli täällä näkyy näitä kuvia, mitä mä oon himassa kuvaillut. Tässä on tää pullo. Sitten täällä on banaani. Tää on tää yksi sama banaani kuvattu monesta eri kulmasta. Tässä taisi olla vielä yksi kuva lisää, eli vähän silleen sivuttain edestä. Tää oli aika huono kuntoinen, eli mä jouduin tätä Photoshoppaa paljon paremman näköiseksi. Ja täällä on yksi tällainen aikaisempi versio, missä näkyy vähän, että toi pullo ei ole vielä ihan täydellinen. Sitten tää on tää viimeisin versio. Eli mun mielestä alkaa näyttää aika hyvältä, että tähän ei tarvitsisi muuta kuin ne tatuoinnit vetää. Mutta ei vedetä niitä tatuointeja nytte, vaan lähdetään katsomaan näitä banaaneita. Eli miten pystytään vaihtamaan näiden banaaneiden väriä tälleen yleisesti. Eli tässä Lightroomissa on tää Hue Saturation Luminous-säätimet. Ja tää Hue-osio keskittyy niihin värin sävyihin ja saturaatio värin määrään ja luminas niinku siihen värin valoisuuteen. Eli tästä me huomataan näin. Laitetaan tuota kas nolliin. Ja nyt kun me vaihdetaan väriä, niin silloin me ollaan tässä Hue-osiossa. Ja ongelma, mihin yleensä törmää, eli jos vaihtaa tai sävyttää ihmisen ihonväriä kuvassa, niin siellä ei välttis olekaan tätä pelkkää oranssia, vaan siellä saattaa olla vaikka vähän punaista ja jopa keltaistakin seassa. Ja silloin tässä tällä tosi kätevä säädin, mitä mä käytän. Eli nyt kun me klikataan ja pidetään tää nappi pohjassa, ja sitten me vedetään joko alas tai ylöspäin, niin me huomataan tuolta liukusäätimistä, että se tunnistaa ne värit, mitkä tässä klikatussa kohdassa on, ja se tulee smoothisti vetää kumpaakin liukusäädintä haluttuun suuntaan, koska se voi olla joskus silleen, että siitä ei tule hyvän näköistä. Katsotaan täältä saturaatiosta, me pystytään aika hyvin näkemään, eli banaani on oletettavasti keltainen. Vedetään keltaiset nolliin. Ja nyt me huomataan, kun siellä keltaisessa väreissä ei pitäisi olla enää mitään sävyjä, mutta silti se näyttää vielä tuollaiselta vähän värilliseltä, niin se johtuu siitä just, että täällä on näitä vihreitä sävyjä. Että se ei olekaan ihan täysin pelkästään keltaista, joten tää säädin toimii erittäin hyvin. Me huomataan tosta, kun ne lähtee kummatkin tippuu. Eli toi keltainen osio tippuu nopeammin, koska siellä on enemmän sitä keltaista. Tää Lightroomissa on myös näitä paikallissäätimiä, millä voisi jossain tapauksessa jotain saada aikaan, mutta tässä mä en lähtisi niitä käyttää. Ja lähdetään katsoa tätä kuvaa tuon Photoshopin puolella. Photoshopissa on tosi monta erilaista tapaa vaikuttaa kuvan väreihin. Ja lähdetään katsoa tällaista tapaa, eli valitaan tuolta Adjustment Layer-valikosta tämä Hue/Saturation-osio. Ja tässä vaiheessa voitaisiin katsoa silleen, että vedetään tämä Hue-säädintä jompaan kumpaan suuntaan. Ja valitaan tuolle banaanille sellainen kiva väri, eli vedetään toi, vaikka tuo keskimmäinen banaani tuosta tällä valitulla värillä. Ja no toi voisi näyttää aika makealta, eli toi tollanen sininen, eli se erottuu todella hyvin tosta keltaisten joukosta. Ja nyt meillä on se ongelma, että tää vaikuttaa tähän koko kuva-alaan tää leiri, säätötaso. Ja tehdään silleen, että lähdetään rajaa se johonkin tiettyyn kohtaan. Voidaan laittaa oikeastaan tässä vaiheessa vielä toi tää säätötaso pois näkyvistä. Mä zoomaan vähän noin, ja
Nyt kun tässä on näin selkeä tää raja tällä banaanilla, eli siinä on tuollainen ihan selvä raja tai reuna, niin näin esimerkiksi mä lähden kokeilemaan tuolla pikavalintatyökalulla. Tää voisi ihan oikeassakin duunissa ehkä toimia. Sitä voisi ehkä tuolla jollain joutuu vähän säätää. Nyt se menikin tuo valinta vähän yli, niin mä painan vaan altin pohja, eli toi muuttuu tuo plussa miinukseksi. Ja mä saan valittua reunaa työnnettyä takaisin tonne banaaniin päin. Sitten tossa taas vähän tuolla plussalla lisätään valintaa. Ja jätetään tohon vaikka tuollainen pieni kulma, mikä korjataan sitten tuolla ihan tavallisella brassilla. Ja tää tonnekin toi. Ja nyt me huomataan, kun meillä on nää marssivat muurahaiset tässä, että meillä on toi kohta valittu, niin me voitais oikeastaan tehdä tässä silleen, että poistaa tästä tää layer maski ja laitetaan toi taso näkyviin. Ja nyt kun me huomataan, että tässä ei ole enää sitä layer maskia, kun me poistettiin se ja valinta on tässä, niin nyt kun me klikataan layer mask -ikonia, niin se piirtää tohon maskiin sen valitun kohdan. Ja sitten nyt kun meillä on tämä maski valittu, mä otan täältä tämän brush-työkalun ja mä katson, että mulla on valkoinen väri valittu ja 100% peittävyys. Että tosta tulee toi peittää niinku ton maalatun osan toi leijeri. Ja täällä onkin mennyt vähän yli, eli mä painan X-kirjainta, se on pikanappi sille, että mä vaihdan ton piirtovärin. Noin. Eli nyt me saatiin siitä layer maskista tällä mustalla värillä tällainen ei-peittävä, ja sitten kun mä maalataan valkoisella päälle, niin se peittyy. Tää tekniikka yleensä riittää tohon värin vaihtamiseen, mutta esimerkiksi tässä kuvassa pitäisi ottaa ehkä se huomio, että jos tää banaani olisi oikeasti sininen, niin se sininen väri heijastuisi ehkä vähän tänne muihinkin banaaneihin. Ja se täytyy ottaa myös huomioon, että erilaiset värit ja materiaalit heijastaa valoa eri tavalla. Eli täytyisi katsoa, että se istuisi todella hyvin tuohon kokonaisuuteen. Mutta tämä tekniikka on todella hyvä esimerkiksi just tuotekuvauksessa, missä ehkä pitää katsoa se kokonaisuuden värimaailma tavallaan silleen niin kuin yhteenmätsääväksi. Eli mä käytän itse ihan sellaisessa niin kuin peruskuvissa, voisi sanoakin Instagramia tai tällaiseen, niin mä käytän tätä tekniikkaa jonkin verran. Ja tässä olikin oikeastaan kaikki tällä kertaa, ja kiitos kun katsoit mun video, ja laita kanava seurantaa, jos löysit tästä jotain hyödyllistä. Ja mulle voi laittaa kommentteihin tai yksityisviestillä tai jollain tapaa ideoita näihin videoihin, ja nähdään seuraavassa osassa. Se on morjens!